Kiitos, Kristiina. Mä olisin edelleen voinut antaa punaisen vireestä. Se ei ollut hirveän paha tänään. Se oli parempi kuin mitä treeneissä ja taimista. Mutta mä annan sinisen edelleen sen takia, että sun karisma on sellainen, joka koskettaa mua. Sun tapa olla tuolla lavalla, sä oot hirveän luonnollisen näköinen, keskittyneen näköinen ja sä elät täysillä siinä, mitä sä laulat. Kiitos. Joo. Hyvät uutiset ensin. Sä näytät edelleen tähdeltä. Sä oot tosi niin kuin kansainvälisen tähden näköinen siellä, kun sä oot lavalla. Ja se on hienoa. Mutta tämä on laulukilpailu. Ja me ollaan tässä esimerkiksi kritisoitu Arja siitä, että se pysyy vähän liikaa mukavuusaloilla, pysyy siellä hevinurkassa. Nyt mulle tuli semmoinen fiilis, että Kristiina tekee nyt saman asian uudestaan ja uudestaan. Kiva söpö biisi, se sun rauhallinen läsnäolo, joka on todella miellyttävää seurattavaa, on edelleen läsnä. Mutta mä olisin odottanut jotain vähän repäsevämpää. Jotain, että sä olisit ottanut oikeasti ton biisin haltuun. Ja edelleen se pieni epävireisyys siellä häiritsi. Tällä kertaa näin. No, punainen ei tullut sen takia, että se olisit ollut huono. Ei missään. Minun opetettiin hirveän hyvin tänne ohjelmaan tullessani, että punainen tuli siitä, että mä näin vähän semmoista epävarmuutta. Ja mä koin myös sen, että sä olisit voinut vetää ton paremmin tämän laulun. Ja olihan siellä semmoista epävarmuutta. Tuli just siitä rytmistä, ehkä tekstistä. Jos sä nouset isolle lavalle, sun pitää näyttää, että minä olen laulaja. Sä näytät todella kauniilta. Sä oot todella ihanan näköinen, niin kuin semmonen oikein lutuinen siellä lavalla. Niin tämmösiä. Mä olisin voinut yhtä lailla antaa sulle punaisen. Mä päätin antaa sulle sinisen. Enkä niinku säälistä ollenkaan. Koska se punaisuus olisi tullut juuri tästä. Vähän eleisyys on kaunista, mutta jossain vaiheessa siitä tulee rasiteet. Sun pitää vielä niinku avata enemmän. Ja repii toi jengi sillä, että ne todella syö sun kädestä. Mutta kaikkinensa mun täytyy sanoa, että sä oot kasvanut järkälemäiseen tahtiin tämän kilpailun myötä. Ja sitä on ollut ilo seurata. Kiitos.